Leipää ostaessa kannattaa kiinnittää huomiota leivän laatuun. Kuidut auttavat vatsan toiminnassa. Mitä enemmän kuitua leipä sisältää, sitä terveellisempää se on. Kokojyväleivät ja ruisleivät sisältävät paljon terveydelle tärkeitä vitamiineja ja kuituja. Lihasta saa ruokavalioon tärkeää proteiinia. Lihaa ei kuitenkaan tarvitse syödä suuria määriä. Kala on terveellistä ja sitä tulisi syödä ainakin 2 kertaa viikossa. Rasvainen kala sisältää muun muassa paljon hyvää tekeviä rasvoja. Lohesta on helppo valmistaa erilaisia maukkaita ruokia. Myös esimerkiksi silakat ja muikut ovat hyviä ja halpoja valintoja. Edullista kalaa voi myös ostaa pakastettuna. Makeutetut juomat, kuten limonaadit ja mehut, sisältävät paljon sokeria ja ovat epäterveellisiä. Terveellisin ja halvin juoma on vesi. Suomessa hanavesi on erittäin puhdasta ja juomakelpoista. Myös maito on terveellinen juoma. Suomessa myydään erilaisia maitoja. Suurin ero maidoissa on niiden rasvamäärissä. Täysmaito on rasvaisinta maitoa. Kevytmaidon rasvaprosentti on 1,5%. Ykkösmaidon tasan 1%. Hylämaidoista maitosokeri on poistettu joko kokonaan tai osittain, ja ne sopivat henkilöille, jotka saavat vatsavaivoja tavallisen maidon sisältämästä maitosokerista eli laktoosista. Kaikista maitotuotteista saa luustolle tärkeää kalsiumia. Maidon lisäksi näitä ovat muun muassa erilaiset juustot ja jogurtit. Kannattaa kuitenkin ottaa huomioon, että esimerkiksi maustetut jogurtit voivat sisältää paljon epäterveellistä sokeria. Lisäkalsiumia voi saada myös lisäravinteista, joita myydään hyvin varustetuissa kaupoissa, apteekeissa ja terveysliikkeissä. Ihminen saa terveydelle tärkeää D-vitamiinia tavallisesti auringon valosta. D-vitamiini lisää elimistön vastustuskykyä tulehdussairauksia vastaan. Suomen pimeät talvet ovat kuitenkin pimeitä ja siksi varsinkin talvella D-vitamiinin valmisteiden käyttö on suositeltavaa kaikille, mutta etenkin lapsille ja vanhuksille.